se talo, missä käytiin kaupoilla? On sitä ainakin 20 vuotta. Kai! En minä tiedä, asuuko se Kaavo enää tässä. Nyt jos. Kaale Reijy. Tää on Kaale. Kaale Reijy. Selvästi, en mie koskus. Mennään. Saattaa olla puhe. Tule mennä tekijä vaan niinku Kaaleen täällä lähistellä. Päivää! Päivää! Oo varovainen sinä mies. Oo varovainen. Tekhinkö tuori Kaalesko? Mistä te tulitte? Hei parannakaan kierrosko. Mistä te tulitte? Lappajärvellä. Tuolta Lankokylältä käytiin vähän kaupalla. Onko hyvä mies tupakkaa? Tuolla asui se Kaavo äsken tuossa 20 vuotta sitten asui tuossa talossa, mutta en tiedä mitkä on muuttaneet. Päivää vaan teillekin. Päivää. Päivää! Päivää! Mitä? Eikö se ole se Signe? Mie on se? Mitä sulla on? Mitä Signe? Ei mitään. Te ootte tähän leiriintymään. Vähän joo. Harvoin näkee oikeet kaalet. Mitä siellä sinä oot täällä? Onko kahvia? Tässä näin minun. Kaupan tavara oltiin myymässä. Missä käytä tunne sen naisen? Mennään tähän eestään ihmisten. Tää on Oma varmaan köyhyys. Mitä se ottelee näille miehille? Menee. Entisaikaa käytiin kaupalla. Kaupalla yhdessä. Muistatko? Anna mun lepset. Kyllä. Mitä sitä on? Tuolla. Hulta! Vierevää hulta. On mie kaljusin hulta. Mitä huuta? Kuule aikaa, kuule se itses. Sielläkin on kasvana hyvä ihminen. Joo, pari senttiä kuule. Niin, kyllä. Arsulta, että se et kompistu. Kuka näistä? Kuka nyt? Hulta. Sieltä meni pulla piiloon. Sekö? Oo. Kyllä. Se on kova ihminen. Mikä siellä on jalkassa saatu tänne? Mies vähän mukiloi. Kyllä. Minä arvasin se alusta lähti, kun taivasta kuulosti ja lennot laulasen, että sieltä lähtenyt. Minä arvasin, että se ei oo oikein sinun. Ei se sai. Uskotko? Se on niinku semmonen kaaritus. Sai mieheltä niin paljon selkeä, että jalka on paketissa. Kyllä, minä Ei sen nainen. arvasin. Kotsis, että siinä anna tuonne. Joo, saako tehdä kessu? Ei mulla oo yhtään. Annapas vähän Signe tänne. Mie teen yhden. Ai, eikö se kaupan tavarat? Miekin tee yhden kessun. Ei oo yhtään. Ei oo kauppa käynyt. Eikö oo? Ei oo oikein Me käynyt. saatiin 6 euroa. Joo. Eurot on tänä päivänä. On tämä nykyaikaa. Paljonko se 6 euroa näkö matkus hää pengeissä? Yksi markka. Yksi markka. Niin, kessu, täällä on. Tämä on sitä mustalaisherää. Avaa! Missä te ootte ollutkaan? Sankoja kaljoita lähetään. Myö vähän Päivä siellä nainen. sun täällä. Sekle. Hevonen ottaa. Joo, kyllä me mennään. Ai! Tuo asfaltti. Sä Selina! Tuo asfaltti. Me mennään nyt. Sitten No hevonen. lukee käymään. Joo, siunausta. Siunausta taas! Siunausta! Hei nyt! Hei nyt. Jääkää näkemiin! Kyllä oli mennyt kurjan näköiseksi tuo Signe. Oh. On se mennyt. Tuppakin on lähtenyt päästä siltä. Kyllä, oli vähän mennyt kurjan näköiseksi. Kyllä me ottais mankka. Me ottais hieno mankka. Ihan hullu. Ei vittu.